No millaisia asuntoja, Tomi, tähän Gloriaan oikein rakentuu? Turun Gloriaan rakentuu monipuolisia asuntoja yksiöistä neliöihin. Ne on moderneja ja tyylikkäitä. Ja lähes kaikista asunnoista löytyy parveke tai ulokkeellinen ranskalainen parveke. Ensimmäisen kerroksen huonekorkeus on 4 metriä, joka mahdollistaa sen, että lähes kaikissa ensimmäisen kerroksen asunnoissa on myös parvi. Tämän kohteen saunatilat tulee sijoittumaan tuonne ullakolle, josta voisit löylyjen lomassa katsella maisemia tuonne Turun keskustan suuntaan. No mikä sun mielestä on parasta tässä kohteessa? Tähän kohteeseen tulee Tukholman kadun julkisivun taakse avautuma Atrium piha, joka itsessään on hieno yksityiskohta, mutta itse näissä asunnoissa parasta on modernit ja tyylikkäät ratkaisut sekä kompaktit perheiden arjen tarpeisiin vastaavat perheasunnot. Millaiselle asujalle suosittelisit näitä asuntoja? Tämä kohde soveltuu erityisesti ihmisille, jotka arvostaa hyviä palveluja ja haluaa asua viihtyisästi lähellä keskustaa. Milloin näihin asuntoihin pääsee muuttamaan? Ennakkomarkkinointi käynnistyy vielä tämän kevään aikana. Rakentamaan päästään tulevana syksynä ja muuttamaan näihin asuntoihin pääsee sitten vuoden 2022 syksyllä. Ja mitä pitää nyt tehdä, jos kiinnostuu näistä asunnoista? Ensimmäisenä suosittelen, että liityt meidän sisäpiiriin, jotta pääset ensimmäisten joukossa varaamaan näitä asuntoja, kun ennakkomarkkinointi käynnistyy. Mutta jos kaipaat lisätietoja jo ennen ennakkomarkkinoinnin aloittamista, niin voit olla suoraan yhteydessä muhun tai kohteen vastuumyyjään Oskariin.